Me Kansanraamattuseuran työntekijät saatiin viime viikolla työntekijäkokouksessa tämmöiset heijastinliivit. Ja nyt kun tämä talvi on ollut varsinkin täällä Etelä-Suomessa ihan tosi pimeä, niin ne on ihan tosi hyvät. Koska heijastin on ihan loistava keksintö. Kun valo osuu näihin raitoihin tai tämmöisen läpyskään, niin nämä heijastaa sen valon takaisin. Ja vähän ympäristöönkin. Ja sillä lailla ne suojelee meitä. Ne tekee meidät näkyviksi. Ja jos tämmöiset raidat ja läpyskät voi tehdä jotain niin ihmeellistä, heijastaa valoa ja suojella meitä, niin mä ajattelin, kyllä me ihmisetkin varmaan pystytään samaan. Että jos meihin osuu Jumalan valo ja rakkaus, niin kyllä mekin heijastetaan sitä valoa ympärillemme.